tykkään ajella ja asiakkaat vaihtuu. Joka päivä taksin ratissa vain laittuu. Ei muuta kuin sunnuntaina Kelakyytille. Taas meikäläisellä perustekemistä ja työhien pyyhkimistä. No niin, tästä paikkaa lähti mun ensimmäinen video tuossa, minkä mä tuossa eilen laitoin teille vuosi sitten 16. päivä tammikuulla, niin 2023 tuli ensimmäinen video taksiajosta tästä kohtaa. Täällä ajelin Overparkin lähellä täällä ja oli kova liukas keli silloin, mutta nyt on hyvä keli päästellä. Hyvää sunnuntaita. No niin, täällä meikäläinen Kelakyytillä menossa taas. Ei kato, onko viikonloppu vai viikolla tota. Aina on taksivesku liikenteessä. Näin se on viikonloppu nyt taas takana ja tuota niin, uusi viikko eessä taas. Huomenna lähtee. Kauhavalla täällä sunnuntaina Kelakyytillä, ei monta asiakasta täällä on. Lunta on kyllä tullut paljon. Niin lunta, ettei mennä nähdä tietenkään kun... asiakasta muoria hakemaan kyytiin. Sunnuntaina täällä Kelakyytillä Kauhavalla. Niin, onpas täällä hieno Fiatti siinä. Kivan näköinen, onko tuo 500 vai 600 Fiatti, mikä tuo tuossa. No sunnuntai, aika hiljaista näkyy olevan. Täällä on paikassa, tää kerti tuossa halpa hallissa. Täällä kotia tulossa Kelakyytiltä, alkaa pikkuhiljaa hämärtää täällä ja 1,5 pakkaasta. Nyt on ihan mukava keli. Kotiet tässä tulossa. No niin, täällähän näkyy hevosen jäljet täällä. Eri ollut varmaan kävellä. Täällä on komiasti tullut oikein kunnon lippa tuo lumesta. Siellä tulee pian lumetalahan tuolla autollin katoltakin. Se on tässä suvikielissä vähän tympiä, mutta muuten on kiva kuin tällainen suvikieli. Ajella ja asiakkaat vaihtuu. Joka päivä taksin ratissa vain laittuu.